Morjes. Ajattelin ottaa teidät tähän mukaan. Meillähän on tää projekti. Puuliiteri, väkerrysrakennus tuohon tilalle. Puuthan me ollaan jo tilattu, ne on tossa. Se olisi tarkoitus tehdä tuohon. Joo, eli tästä. Tää on joku edellisen omistaja viritelmiä. Ne lähtee nyt lauluun. Alustavasti siinä. Ai. Mehän varmaan palataan asiaan sitten, kun edistyy. Siitä olisi tarkoitus jatkaa saman verran. About tohon kuusen kulmaan. Mä nyt tietysti tulee vähän tän kopi eteen. Pitää vähän niinku mittailla sitten. Mutta joo. Palaillaan sitten, kun mä tiedän mitä mä teen. Homma jatkuu. Kattelin just uusimman videon. Niin täällähän on tapahtunut aika paljon taas kaikkea. Tai siis paljon niinku kasvanut kaikkea ja muuttunut. Nää nyt on varmaan kaikki aika samoja mitä täällä on. Ei ole hirveästi muuttunut noin. Niittyhän ei edes kasvanut. Vettä on tullut nyt 1,5 viikkoa varmaan. Valkosipulithan nyt otti, eihän ne on jo ihan järjestään kuolleita. Mut joo, herneet sieltä tulee. Tai tulee miten tulee, kyllä nyt ainakin yrittää paljon niitä tulla. Retiisit kasvaa kohta taivaaseen asti. Mä oikein tiedän, voiko nää niinku kasvaa liian pitkiksi. Sieltä lähti, meillä oli noit sitruunakurkkuja, niin 2 lähti. Perunathan on niinku tosi hyvällä mallilla. Täälläkin on tapahtunut muutoksia aika paljon. Yrittänyt, vaikka tässä sieltä on taas tippunut joku tomaatti. Maissit kasvaa ihan hulluna. Noin pari kurkkuu, ne nyt ei jostain syystä lähtenyt. En tiedä mitä niille tapahtuu. No toi yksi nyt lähti vähän kyllä tuolla alhaalla näkyy. Mä ois huomannut. Täällähän on tämmönen sykkerä. En ois huomannut muuta. Mennään jotenkin ihan ohi. Kuoleekohan tää nyt jos mä yritän täältä kaivella. En mä tiedä mitä näille kävi nää nyt. Nää vähän otti itteensä tästä siirrosta. Tää tulee niinku tänne ylös. Mut mä luulen, että nää vaijerit, mitkä mä duunasin, niin no ei nyt välttis ollut kyllä ihan nyt niinku paras tähän hommaan. No ei mennä oikein kiipeä sitä pitkin. Pitää tämmöstä kyllä verkkoa hommaa tai tehdä nyt sitten. Siis mitä näille tehtiin.
Niin varmaan pitää tehdä noille kurkuillekin kyllä ensi vuonna. Yksi ainut sokerimaissi lähti. Tää on aika iso. Sillä ei. Nääkin nyt vähän jää tämmöiseksi. Mä oikein tiedä, pitäisikö mun nyt nyppiä noita kukkia vai ei. Mä nyt ajattelin jättää, että jos nyt kerkeis sit kasvaa. Tämänkin piti mun mielestä olla, että tää tekee isoja. Ei toi chilikä ei nyt kyllä nyt kovin hyvin lähtenyt. En tiedä miksi. No tosin mä kyllä kaikki taisin noista chileistä, niin mä taisin kyllä kaikki haarottaa. No mä luulen, että ehkä ensi vuonna mä en kyllä leikkaa sitä, että mä annan yhden varren vaan kasvaa. Viiniköynnös kasvaa hyvää vauhtia kyllä. Tosi hyvä. Basilikat on siinä, niitäkin on syöty, nyt on tehty carbonaaraa. Mä oikein nyt muistin, että tää oli niinku kukkakaali nimellä, mutta mä en nyt tiedä oikein. Mitä se nyt niinku kasvaa sitten. Paljon nekin on kyllä kasvanut. Tossa oli se lehtikaali vai mikä. Joo, nämä kurkut kyllä nämä kasvaa tälleen sykärästi, kun täällä on niinku, ne ei niinku, jotenkin tää vaijeri nyt ei toimi hyvin. Se olisi taas yksi kurkku. Tomaatteja kyllä tuntuisi tulevan ihan hyvin. Pitää melkein ehkä latvoa noita kohta, ettei ne niinku kasva enää korkeammaksi. Kasvihuoneessa loppuu korkeus kesken. Sitten oli asia, mitä nyt ei tullut kuvattua. Tänne tuli kaveri jeesaa mua tän kanssa. Nää oli ihan mädät. Mä en muista, onko nää jossain videolla ollut, mutta nämä palkit oli niinku ihan mädät. Vaihdettiin nyt kyllästetyt tolpat. Tässä oli mielenkiintoinen ratkaisu, että nämä alaosat tossa niinku, mä katsoin, että siinä on joku laakeri, mutta sitten siinä oli myös koko hito akseli valettu tonne rapu sisään. Hyödynnettiin sit kans sitä, että porattiin reikä ja laitettiin sinne. Piti eka niin tehtiin eka niinku suoraksi niin ne oli ihan mutkalla. Huomattiin, että talohan, tämmöiset vanhat hirsitalot, niin nehän on kaikki varmaan aina vähän vinossa. Tää oli kans ihan mutkalla. Jouduttiin sit vähän tekemään niinku tää homma niinku talon mukaan. Ei voinut tehdä niinku vatupassi. Kyllä se ehkä vähän näkee tosta, että se on kans vähän vino, kun jokainen on vähän eri suuntaan vino. Sitten meillä oli tää brokkis, mitä purettiin viimeksi. Niin saman kaverin kanssa tehtiin vähän tätäkin nyt sit aluilleen. Katsotaan. Vähän kato runko saatiin siihen aluilleen. Nyt on vähän semmonen, että ei ehkä niin paljon sada, niin mä ajattelin, että tänään pitäisi niin ehkä aloittaa laudattamaan. En kyllä ajatellut kuvaa sitä koko hässäkkää nyt valitettavasti. Tonnehan tulee tonne taakse nyt vielä yksi 2.4 tukemaan tohon. Sillä sen pitäisi kestää. Mutta joo, katsotaan. Mä nyt varmaan lopettelen tän. Ja ehkä tulee sitten tekemään jotain pätkiä siitä, kun mä ruuvailen ja leikkelen sun muuta semmosia montage-juttuja enemmänkin, että ja saa sekin vähän kuvailla. Meillä on nyt vähän jäänyt, me ajateltiin, että ei vitsi, että kesälomalla saa niin paljon kaikkea tehtyä. Meni kyllä ihan lomailuksi. Toi koko. Niin kuin yhtään muistanut mitään kuvailla ja sitten oli niin paljon kaikkea semmoista muuta tekemistä. Katsotaan. Joo, mä lähden kaivelemaan tätä sirkkeliä tuolta ja vien kameran sisälle ja katsotaan, jos se Tanja nyt sitten jotain kuvailisi. Ei tullut Tanja ottaa nyt mitään montakään kasailuvaiheesta, mutta
Ajattelin nyt tulla niinku valmiin kun niinku videopätkää ottaa. Se on niinku kasas. Tai ainakin osittain kasas. Ulkoverkkoslaudat joo ja sisältä se on nyt siinä ja vanerit vedetty kattoon. Vielä pitäisi semmonen palahuopa heittää. Seuraava prokkis nyt taas sitten laittaa hakea pohjustetta. Vedellä se tuohon pintaan ennen maalle, ettei se homehdu. Tähän noin kulmalaudat ja noin viimeistelyt. Moikka! Villeäkin sanoi aika hyvin ton vajan. Vajan ja rakennettu, se on kattohuopaa vailla plus vähän lattiaa, mihin me laitetaan sitten noin halkopinot. Ja mä oon sillä välin kun se laudotti, niin tehnyt ison kasan tuolla uusia halkoja, niin saadaan sinne vähän sisältöä. Ja nyt olisi mun vuoro sitten kanssa kantaa korteni kekoon tässä projektissa sen verran, että laitetaan tällainen pohjuste sinne seinään, niin ei tule hometta. Lähdetään siitä liikenteeseen, että katsotaan miten me saadaan toi purnukka auki. Mä kokeilen tällä surullisen kuuluisalla moralla tai muutamalla videolla vissiin tullut tutuksi. Kyllä tämä tällä aukee, katsokaas. Ui, noniin. Odotin jotain semmoista enemmän öljymäistä ja öljyväristä, mutta tää olikin tämmöstä vaalean keltaista beessiä. Eipä sillä nyt silleen väliin, mutta hauska kun odotin jotain muuta. Sitten kunnon pensseli, suti, miksikä näitä sanotaan. Ihan vaan välikommenttina taas alkaa olla ihana ilta-aurinko. Ilta-auringon valo on ehkä yksi mun lemppari, se on semmonen pehmeä. Mutta no, kerta nyt tää meni tähän, niin ootteko te nähnyt jo tää tietenkään meidän peltoa, mutta meidän peltomaisema. Tänä vuonna tässä kasvaa kauraa. Ai että, kattokaa tätä. Kattokaa nyt tätä. Eikö ookin kaunista? Rakastan. Ja tässä on ollut ohraa parina edellisenä vuonna, mutta nyt on kauraa. Jepulis. Eli. Siellä meillä on seinät. Siellä meillä on pohjuste. Siinä meillä on pensseli. Ei muuta kuin sutimaa. Mutta se olisi nyt tehty. Mä en hirveästi on podit korvassa. Mä en voi varsinaisesti hirveästi sitä esitellä, koska se ei näy. Teidän täytyy vaan luottaa, että se on nyt tehty ja laitettu joka paikkaan. Sitten olisi kyllä vielä ulkopuolelta, mutta mä luulen, että on sen verran poikki, että ei jaksa enää tälle päivälle, niin katsotaan joku toinen kerta. En tiedä, tarviiko sitä nyt hirveästi katsoa, kun samaa hommaa se on. Niin ehkä jopa helpompi, kun se on tasaisempi. Tuosta ulkoa sisäpuolella oli noin tämmöisiä jotain tukipuita ja tällaisia, mitä piti vähän sitten yrittää katsoa, että varmasti joka puolelle tulee sitä ainetta, että joka ikinen puupinta. Niin en ole nyt 100 varma, että tuliko, mutta kyllä sovitaan, että tuli. Kiitos kun katsoit. Tilaa kanava.
Ja ensi kerralla jotain muuta sitten. Katsotaan mitä puuhaillaan. Moikka!